Tervetuloa uuteen Elämyskast-jaksoon. Meillä on täällä taas vieraita, 2 kappaleen. Ihan poikkeukselliset kovat vieraat tällä kertaa. Ja syy miksi herrat on täällä meidän studioissa, niin käydään siihen vähän myöhemmin. Mutta tervetuloa Akseli ja Ossi. Kiitoksia. Kiitos paljon. Otetaanko lyhyet introt heti alkuun, että mitä miehiä? Akseli Lohtajalta, ei mitään harrastuksia. Lahtinen Espoosta ja squashia ja laskettelua vapaa-ajalla, niin tuottaa. Se on hyvä. Monet tunnistaa burgerimiehinä, jolla ollaan sitä tehty telkkariin useampia vuosia ja monta kautta. Ja sitten on konkurssi tehnyt ravintolayrittäjä ja kohta menee vielä, tätä kun kuvataan, niin huomenna menee vielä toinenkin virma nurin. Että ruoan kanssa ollaan puljettu paljon, että ollaan tehty ruokakauppaan erilaisia tuotteita ihmisille ja sitten ravintolassa on tietenkin ollut erilaisia, tai pääasiassa burgeriravintoloita, mutta on nyt muitakin ollut. Vähän alun toistakymmentä on parhaillaan ollut. Nyt sitten tässä niin kuin ensimmäistä kertaa ollaan tekemässä sellaista niin sanottua lukijamatkaa. Ja mehän Ossikaan nauriskeltiin sitä, että aika joku kerta tehdään tämmöinen niin sanottu burgerimiesten ehkä ottaa jallun lukijamatka vielä johonkin. Niin sen takia tämä tuli lukijamatka nimellä. Näin, mutta meidän niin kuin somessa ja tuolla noin burgerimiesohjelman fanit ja muuten on aika paljon kyselyä, että vitsi olisi mukava olla tuon mukana teidän kanssa. Mutta tietenkin silloin kun kuvataan, niin se on ihan mahdotonta. Se aikataulu on niin tiivis, että se ei ole niin kuin kellekään mitään lomaa. Että sen takia mennään niihin samoihin maisemiin nyt vähän rauhassa ja niihin parhaisiin paloihin, mitä nyt ollaan esimerkiksi Italiassa löydetty, niin mennään sinne sitten ja kutsutaan sinne meidän faneja vieraita sitten mukaan, jotka haluaa lähteä pienelle makumatkalle tuonne Italiaan. Niin. Mahtavaa. Ja juuri sieltä tulikin kaikki oikeastaan. Joo, kiitos kun olette katsomaan tätä podcastia. Ensi jaksossa on sitten eri miehet. Joo, oli mukava. Mutta tosiaan kyse on siis ensimmäistä kertaa tehdään niin sanottu tämä lukijamatka. Ja ensimmäistä kertaa myös Elämysmatkojen toimesta käytetään tällaista meidän uutta Elämys One tuoteperhettä ja Elämys One-konseptia. Siinä ajatuksena on, että voidaan mennä vähän pienemmässä porukassa ja pystytään tekemään vähän, ei mennä isoilla busseilla, mennään ehkä pienemmillä autoilla ja pienempi lössi ja mennään sellaisiin niin kuin paikkoihin, mihin ei välttämättä ihan jokainen löydä tai itse pääsee. Tämän tyylisiä reissuja. Mutta lähdetäänkö vähän burgerimiehet? Kaikki tietää, tai siis valtaosa tietää ainakin konseptin ja TV-ohjelman ja ravintolat ja näin. Mutta lähdetäänkö siitä, että miten tämä burgerimiehet homma nyt lähti liikkeelle? Miten reissu ja ruokaa? Sehän on aika hyvä kombo. No, se lähti liikkeelle siitä, että mä olin ravintoloita, oli jo avattu vissiin 2 kappaletta joskus silloin 2015-16 ehkä. Ja sitten huomattiin hyvin nopeasti, että tämmöinen ravintola, niin ei voida laittaa sitä ihan joka paikkaa Suomessa. Että meillä silloin kävi jo asiakkaita ympäri Suomea, mutta tajuttiin se, että ei niitä voi ihan pikkukyliin laittaa sitten. Ja mietittiin, että miten me saataisiin vietyä tällainen Nootiburger-elämys tai kokemus niin kuin kaikille suomalaisille. Ja sitten hoksattiin jotenkin, että tämä ruokakauppahan on semmoinen keino, että jos me saadaan sinne vaikka tuotteita, ihmiset voisivat tehdä meidän resepteillä, niin ihmiset saa sitä saman makuja kuin siellä ravintolassa sitten onnistuessaan niissä kokkailuissa. Ja mietittiin, että miten me sitten markkinoidaan tätä niin kuin koko Suomessa. Ja mä mietin niin kuin ehkä henkilökohtaisesti kantilta niin, että mä istuin joku meidän toimistossa silloin, istuskelin jossain siellä nurkassa, vaan ravintola jossain takanurkassa vai kellarissa. Mä mietin, miten hitto tämä niin kuin onnistuu, että tässä pitää nyt saada niin kuin 3 maalia tavallaan aikaa. Yksi on se, että me saadaan markkinoitua tätä ympäri Suomen, tätä meidän burgerin tekemistä ja näitä reseptiikkoja. Silloin vielä kaupassa ei ollut mitään, mutta oli niin kuin ajatus, että olisi tulossa. Miten meidän firma saisi rahaa, että tämä ei maksaisi meille mitään tehdä tätä ja miten me saisi henkilökohtaisesti tuloa itse siitä. Sitten mun leikkasi kerran, että vitsi se olisi TV-ohjelma, että mä olin tehnyt just Top Chefia aikaisemmin. Tai ollut tehnyt, vaan ollut niin kuin osallisena siinä ja sitä kautta sitten tunsin niin kuin tuotantoyhtiötyyppejä hieman ja mä sitten ideoin sen jutun ja mä menin sitten käymään Solar TV:llä sitten. Ja sano vaan siihen, että joo, ei kiinnosta pätkääkään tämmöinen mikään burgerin tehtäisi. Ei kukaan ei katso semmoista ohjelmaa, missä joku kertaa burgerin perässä ympäri maailmaa, että ei varmasti. Mä sitten, no, älä nyt vielä tyrmää. Sitten tee joku pilotti, katsotaan sitten. Mä sitten okei. Ja ainoa jätkä, joka mä tiesin, joka kuvasi, oli tuo lautamiehen Teemu, joka oli tehnyt Nootiburgerin logon, ja mä vaihdoin sen hampurilaiseen sen logon.
mikä jää jees kuitenkin. Aika monessa paikassa on se logo tällä hetkellä. Lautamessa on sitten hampurilaisia, mutta joo, semmoista vaihtokauppa oli. Ja sitten samaan aikaan yksi frendi oli sitten Vaasan leipomon, tällainen viestintäkonsultti ja Vaasan leipomot oli tekemässä uutta tuotesarjaa, vähän tämmöistä premium-juttua, ja ne oli miettinyt, että ne haluaisi ehkä joku kasvon siihen. Ja me just sattumalta törmättiin Samukaan jossain illanvietossa, ja tuli vaan puheeksi tämä, niin tajuttiin, että hei, tämä on ihan täydellinen niin kuin mätsi. Sitten alettiin edistää sitä keissiä niin, että me jalostettiin sitä ideaa vielä vähän pidemmälle, ja sitten kysyttiin Vaasalta, haluatko teillä mukana, ja ne kokee, että okei, me ollaan messissä tässä, että ehkä tästä tulee telkkarohjelma tai muuta, mutta ne on niin kuin isona talona auttaa pientä toimijaa, niin se oli heillekin niin kuin herkullinen juttu. Sitten me päätettiin, että lähdetään tehdä YouTubeen kolme ohjelmaa, ja meille ravintolassa oli hienoa, kun me saatiin makeita markkinointimatskua, ja sitten reseptiikkaa ja tarinaa nimenomaan ne tuotteiden taakse, ja me käytiin sitten 3 paikassa, eli San Sebastianissa, missä mä olin aikaisemmin ollut duunissa, yhdessä 3 Michelin tähän ravintolassa, ja käytiin muun muassa siinä ravintolassa kuvaamassa, ja sitten muutenkin se on niin kuin ruoka, tämmöinen ehkä Euroopan ihan ykkösruokamesto, ja on tämä Espanjan Baskimaa-alue, ja etenkin San Sebastian. Siellä käytiin, ja sitten me käytiin Miamissa ja Havannassa, koska mä olin siellä Miamissa törmännyt siellä kuubalaiskortteleissa, Calle Ocholla sellaiseen El Mango de las Fritas-nimiseen ravintolaan, ja sitten tutustuin siihen porukkaan, tavallaan perheestä pyöritti, ja ne teki tällaisia kuubalaisia frita-burgereita, mikä sitten toi Noottiburgerin listolle myös. Onko tämä se, mistä Obama ottaa takeawayta? Joo. Tämä kerran käynyt, se on niille niin kuin maailman hieno asia, kun presidentti käy siellä, se on oma tarina sitten, ja sitten me päätettiin, että okei, lähdetään etsiä sitä fritaa vielä Kuubasta. Tietenkin tämä oli suunniteltu etukäteen, mutta sitten me käytiin Burgerin museossa Magic City Casinolla, siellä on sellainen tuttu chef, joka piti sitä museoon, niin se sanoi, että jos te löydätte sieltä Kuubasta mitään merkkejä, että siellä on joskus myyty sitä fritaa, ihan maksaa teille 10 tai 20 000 dollaria pelkästä vanhasta menusta tänne museoon. Että sitä ei löydy, hän on puoliksi kuubalainen ja ne ei enää tiedä, mitä se on. Että on unohtunut täysin. Eli porukka aikana lähti Castroon pakoon, sitten sitä hallintoa sinne, milloin se nyt oli joskus ajat sitten kuitenkin. Oliko se 70-luvulla vai 80-luvulla? Älä muokata, ei mitään ajo. Sä et muista, et ollut siellä. No anyway, niin, ja siellä tehtiin tämmöisiä frita-ruokia, mikä oli sämpylän välissä vähän lihaa, tämmöisessä mausteisessa niin öljyssä paistettu. Niitä myytiin semmoisissa pienissä kojuissa niin siellä kadun kulmissa. Ja jotkut vanhukset sitten, kun haastateltiin ihmisiä, ne kysyivät, että miten ihmeessä voit tietää. Että se on ollut semmoinen mun lapsuuden niin kuin juttu. Mutta sen Castro-keissin jälkeen niin ei saanut enää myydä naudanlihaa, kun Castro oli päättänyt, että nyt kaikki syö vaan porsaanlihaa ja naudat kuuluu valtiolle ja se on muutenkin liian länsimainen ruoka, että syö niitä. Niin silloin oli espanjaisia ravintoloita, niin ne tuli chorizo-säilykkeitä, ne heitti ne tynnyrit sinne takakujalle aina. Niin nämä fritan myyjät haki ne tynnyrit, kun siellä oli sitä mausteöljyä jäljellä jäänyt niistä makkaroista. Ne pyöritti siinä sen lihan ja sitten paistoi joku leivän väliin sen. Mutta ne ihmiset muisti, jotka sieltä on lähtenyt pois. Ja Jenkeissä tietenkin tuommoinen liha, mikä on pakattu sämpylän väliin, niin se toimi formaattina. Ja se elää siellä nyt, vaikka se on Kuubasta unohtunut. No tämä oli yksi reissu. Ja yksi käytiin sitten Japanissa, mikä on itsellä ollut tärkeä ruokamaa, niin siellä käytiin sitten oikein vähän japanilaisia fiiliksiä. Ja näistä sitten tehtiin YouTube-jaksot, ikään kuin meille markkinointiin, mutta myös piloteiksi. Ja sitten mentiin sen Solarille uudestaan ja sanoi, että ei helvetti, tämä on helvetin hieno idea. Ja nyt kanava sitten. Ja sitten Maikkari lähti silloin aikanaan mukaan siihen. Niin yhden kauden ajaksi, niillä mittarit näytti punasta, niin sitten me koetettiin vielä kerran tehdä tämän Formula-sirkuksen yhteydessä sitä, että mä kiersin muutaman Formula-kisaa ympäri maailmaa ja sitten tehtiin siihen niin kuin torstain jakso, eli ennen sitä kisapäivää. Niin silloinhan näytetään, tai siihen aikaan ainakin näytettiin vähän, mitä siellä kaupungilla tapahtuu ja vähän sitä hurlumhei ja sirkusta, mikä siinä on, mutta se pala, mikä meille oli, niin se oli ehkä 3 minuuttia per torstai ja niitä torstaita oli 5. Ja se oli aika kallista niin kuin lennellä ympäri maailmaa. Niin todettiin, että okei, tämä ei etene. Ja sitten tuli 4 kuvioihin ja sitten me käännettiin vähän sitä. Myöhemmin ollaan käännetty sitä kuvioa niin, että se on oma tuotantoyhtiö ja kerätään itse sitten sponsorfyrkat ja tehdään sitä juttua. Mutta tavallaan siitä se lähti. Mahtavaa. Hyvä 10 minuutin intro tästä. Niin, kyllä. Miten Ossi, missä vaiheessa sä olit sä jo tässä YouTube-jaksojen niin tuotannossa? Mä en ollut siinä YouTube-hommassa millään tavalla, vaan mä olin siellä Solarilla töissä silloin. Eli sitten kun ruvettiin miettiä sitä niin kuin ohjelman tekemistä sinne Maikkarille, niin mä olin siinä tuotantotiimissä sitten messissä. Ja sitten me yhdessä mietittiin siellä silleen, että siinä olisi hyvä niin kuin Aksulle saada joku frendi siihen, että ei tarvitse yksin, että olisi joku kaveri, kenen kanssa laskea vähän tarinaa siellä. Ja mietittiin kaikennäköisiä vaihtoehtoja ja sitten olisiko ollut Aho Jonni, kuka sitten heitti jossain vaiheessa, että lähde sä siihen. Ja sitten me oltiin aluksi, että no vittu, en mä tiedä, että onko siinä mitään järkeä.
Sittenhän mä olin aluksi niinku tuottajana, että mä hirveästi siinä pyörinytkään. Mä olin niinku autokuskina ja tuottajana vilahtelin silloin tällöin. Ja sitten kun me oltiin Aksunkaan aikaisemmin tehty yhdessä töitä, oli se niin kuin Metsällä ohjelma, Solarin tuotanto myös. Mä olin siinä messissä, asuttiin vierekkäin tuossa Helsingissä ja mä aina hain Aksun messiin aamulla. Sitten mä ajeltiin ympäri Suomea ja siinä niin kuin ystävystyttiin ja samanlaiset tarinat ja naurettiin toistemme jutuille. Ja siitä alkoi tavallaan se mun ja Aksun ystävyys syventymään ja sitten kun ruvettiin tätä burgerihommaa, niin se oli tavallaan se oli aika luonnollinen. Se meidän tavallaan semmoinen connection ja se vähän niin kuin tapahtui vahingossa sitten se, että miten mä päädyin siihen ohjelmaan niin kuin kameroiden toiselle puolelle. Joo, siellä oli tosiaan, mä muistan, me oltiin Los Angelesissa, vaan San Franciscossa kuvattiin. Friscossa me kuvattiin eka jakso mun mielestä sitä ja siellä oli toi tuottaja messissä sitten ja se vähän niin kuin katsoi sitä sivusta myös sitä juttua. Ja mä jossain vaiheessa huikkas vaan, että hei, pannaan Ossille kanssa mikki. Että on jätkien välinen kemia, niin se on aika mielenkiintoista. Ja se on kyllä niin kuin hieno havaito silloin aikanaan ja siitä lähtien niin Ossin rooli on tavallaan kasvanut. Ja nythän me ollaan ikään kuin kaksikko, vaikka se oli silloin Burgerin miesohjelma alku, että se oli tavallaan vähän niin kuin tähditin tavallaan sitä ohjelmaa, mutta kyllä mä niin koko ajan itsekin tarvitsen sellaisen niin pieni wingman, joka koko ajan heittää vähän niin kuin lapaa jatkuvasti. Että me koko ajan niin syödetään ehkä toisellemme ja niin kuin lisää panoksia ja sitten se aina kirpoo. Joo, se näkyy kyllä noissa nyt ainakin niin kuin näissä tuotantokausissa, mitä on tuossa suoratoistoissa nähtävissä tällä hetkellä, niin se toimii tosi kivasti se. Ja nythän meillä on tavallaan just, kun me sitten laitettiin oma tuotantoyhtiö pystyyn, millä me tehdään kokonaan se ohjelma itse, niin siinä voidaan itse päättää just tasan tarkkaan, että miten sitä tehdään. Ja meillä on esimerkiksi semmoinen sääntö ollut, että ei kuvata mitään uusiksi. Että kumpikaan ei osaa näytellä pätkääkään, sitä on yritetty, se näyttää ihan kauhealta ja myötähäpäältä se homma. Niin miksi sitä yrittää vaan antaa kameroiden soida ja tehdään ykkösellä purkki, jos se menee vituiksi, niin mitä sitten? Se on sitä niin kuin tavallaan oikeaa ja aitoa tekemistä. Ja sitten me ollaan saatu hyvää palautetta, että siinä on semmoinen niin kuin aito fiilis. Onko se meitä ei haittaa se, tai sillä tavalla, että me on helppo nauraa itselle. Että jos siinä tulee joku virhe tai joku sanoo vahingossa väärin jotain, niin me voidaan nauraa vaan tuohon. Sanottiin televisiossa väärin ja sitten räkänauru päälle siihen, että se on niin kuin aitoa. Et toki, no jotain uusiksi tehdään, mutta ne on sitten tällaisia, että jos on joku tekninen häiriö ollut tai joku kamera ei päällä tai mikrofonissa jotain häikkää tai joku valo ei toimi tai sellaista, niin tällaisia. Mutta monet kohtaamisetkin on ollut sellaisia, että jos me mennään johonkin kuvauslokaatioon, ja joskus tulee sattumaltakin, että muistan tällaisen tilanteen vaan niin kuin tältä toiselta jenkkikaudelta pari vuotta sitten, niin me oltiin Savannahissa, Georgia-osavaltiossa, ja se on tämmöinen pekaanipähkinä niin kuin mesta, missä paljon kasvaa, että pekaanipähkinä. Että mennään semmoisen farmille katsomaan, että pekaanipähkinä, että se on helvetin hyvä pähkinä, ja ne tekee niitä piirakoita ja kaikkea, että katsotaan, mitä tapahtuu. Ajettiin vaan semmoisen hallin pihaa, ja Lahtinen paukkii sisään, ja mä sanoin kameramiehet, että pankaa pelit tulille, että ei mitään hyvää tapahtua, mutta otetaan narulle. Mä haluan mennä edes tapaa niitä ihmisiä etukäteen, jotta se ensimmäinen reaktio, joka on musta se kultainen juttu, niin se ei niinku katoa siinä. Ja sitten kun tapaa se ekan kerran ne ihmiset, niin se tavallaan, sen takia semmoinen toistaminen niin meille ei toimi. Että jollekin toimii, tietysti on ammattilaisia harjoitellut pitkään ja opiskellut näyttelyä tällaista, niin ne pystyy niinku toistamaan niitä kultaisia eleitä niinku ekan kerran, mutta mulle se ei onnistu, niin sen takia mieluummin on tapaamatta ihmisiä ja sitten vasta tapaa ne kameroiden edessä. Koska heti kun sä tapaat, siellä alkaa se hyvä tarina, että tutustutaan. Ja sitten, että okei, se aina jatkuu kuin 5 minuuttia tai jotain. Sitten pakko niin kuin, hei, hold, sanotaan nämä jutut, kun kamera on päällä. Niin se on parempi olla heti päällä. Ja se lähtee niin kuin rennommin liikkeelle, koska usein ihmiset alkaa jännittää, kun pannaan kamerat. No niin, kamera käy, ääni käy, ding ja klaffit, systeemit siinä. Niin jengi on silleen. Niin, tuo Pekaanifarmitilallakin muista just painoin sinne sisään. Siinä sattuu olla se omistaja ja sen vaimo. Mä sanoin, että morjesta, ollaan Suomesta tämmöiset kylänmiehet, että kuvataan tämmöistä hommaa, että pamahdetaan kohta sisään, että onko se ok. Niin useimmat sanoo, että no joo, ei mitään, ei jännitä ja sitten mennään. Sitten on tietysti semmoisia tilanteita, että joillekin menee hetkinen, ei, niin sitten se jää tekemään. Mutta se on niin kuin, jos osuu niin kuin kiva porukka ja tämmöinen ennakkoluuloton jengi, niin silloin se on niin kuin kaikista paras tehdä just noin, mitä Aksu sanoi. Minkälaisella jengiltä, minkälainen toi kokoonpano on, kun mennään tuolle ja kuvataan tätä ohjelmaa? Te 2 ja sitten... Me kaksi kameramiestä ja sitten on 1 tavallaan tuotantopäällikkö. Okay. Mä niin kuin tuotan sitä, Aksun kanssa tehdään alkutuotantoa ja sitten mä tuotan siellä tavallaan matkalla sitä, että säädän sitä hommaa siinä samalla kun kuvataan. Ja sitten meillä on 2 kameramiestä ja yksi tavallaan apumies siinä
Eli meitä on 5. Apumies kantaa niin kuin kameroiden akkuja ja linssejä. Kyllä. Ja sitten ottaa ihmisten nimiä ja yhteistietoa ylös sitten niin kuin tällaista taustahommaa. Ja sitten merkkaa, että mitä tapahtuu missäkin. Että se vähän helpottaa sitä editointia jälkikäteen. Se ohjelma on niin kuin tavallaan, se on vaan niin kuin erikoinen ohjelma. Että sitä niin kuin varsinaisesti suunnitella niin hirveästi etukäteen. Että me tehdään se niin kuin sinänsä tarkka suunnitelma, että mitä meidän täytyy sen päivän aikana saada tehtyä. Ja mietitään, että kun etäisyydet, kauan me ollaan missäkin, että meillä ei mene se päivä hukkaa. Mutta se ohjelma niin kuin vasta rakennetaan jälkikäteen. Se näyttää kyllä silleen autenttiselta. Tai siis siinä on niin kuinka paljon sitä, kun sanoit just, että te paukkaatte sinne sisään, menette kysymään päivää, kuvataanko. Niin onko tämä tavallaan enemmän se meininki vai onko se, kuinka paljon te teette niin kuin etukäteen kontakteja? Kyllä etukäteen niitä paikkoja. Kyllä skaudataan etukäteen niin kuin paljon. Mutta on meillä käynyt useasti niin, että joku ei ole paikalla tai sitten sanoo, että meidän juristi sanoo, että ei täällä voi kuvata. Joku kuuluu vaikka Jenkeissä, esimerkiksi voi olla haastavampaa sillä, että joku tarjoilija saattaa kuulua näyttelijän liittoon ja se liiton juristi pitäisi niinku, tai sitten joku kuvauslokaatio. Meillä on käynyt pari kerran Vegasissa yhdessä hotellissa ja sitten Seattleissa käynyt siellä Kalatorilla. Niin ne halusi tällaisen niinku $1 million insurance depositin siitä, että niitä ei niinku haukuta siinä. Niin lopputulos on se, että me kuvattiin ne vaan salaa. Meillä ei kannata alkaa nenäillä hirveästi, että nyt tarvitaan $1 million, kun eihän ne tiedä, me ollaan Suomesta, niin me tehtäisiin $1 million vaikka kuinka monta kautta, mutta ne Jenkeissä ei varmaan tehdä. Mutta se on tietysti hyöty siitä, että me tehdään aika pienellä porukalla ja sitten kameratkin on aika paljon pienempiä tänä päivänä, niin se ei näytä enää. Sitten meillä on vähän niin kuin pelisilmä katsotaan, että jos se on ihan tohkeena, sitten sanotaan, että tehdään telkkari, mutta jos alkaa niin kuin todella niin kuin täristää, niin että ei tehdä YouTube, niin kaikki sitä YouTube tehdään niin helvetisti nykyään, että se on helppo heittää sitä näin, että mikä YouTube-kanava. Onneksi meillä on joku kanava, kun kyllä vaikka Marokossa oli torilla yksi poliisi, joka nappasi meidät niskasta kiinni, semmoinen undercover-poliisi, miten te jätkät touhutte täällä. Niin se oli kattonut sen YouTube-kanavaa, että okei, jatkakaa. Jos tulee ongelmia, niin huutakaa, niin mä oon metrin päässä koko ajan tuolla. Kyllä. Ehkä 80% sanotaan etukäteen, sovitaan jonkun ravintoloitsijan kanssa, mennään moikkaan, ja sitten 20% on sellaista. Joo. Niin kuin siinä. Ja sitten jos se vaihtuu lennosta, niin sitten tehdään jotain muuta. Ei se on niin vakava. Puhutaan vielä hetki ohjelmasta ja sitten mennään, mutta ohjelma liittyy niin paljon siihen reissaamiseen. Eli nyt ne kaudet on ollut silleen, että eka oli Jenkeissä, sitten oli kotimaata. Sitten mitä muita kaikkea on? Sitten oli Pohjola, meillä on niinku tämmöinen. Niin, Jenkeissä me tehtiin ensi ja sitten me tehtiin seuraava Euroopassa. Mutta siinä tuli korona just silloin päälle ja mä muistan, että mä olin Lontoossa, oltiin Trafalgar Squarella ja siellä ei ollut ketään muuta kuin me. Mä mietin, että mitäköhän tästä tulee. Ja silloin meillä jäi 2 jaksoa kuvaamatta. Ne oli Italiassa. Italia oli ensimmäisiä maita Euroopassa, kun pani silloin rajat kiinni ja muuta. Mä sanoin, okei, ei tästä tule mitään. Että kuvataan ne. Musta kuvattiin Suomessa ne jaksot sitten. Joo. Ja sitten kun se korona oli päällä, niin me kuvattiin Suomessa kausi. Sitten kun alkoi aukeamaan, niin kirjoittiin Pohjoismaissa Euroopassa. Tai Eurooppa oli tehty jo. Ja sitten alettiin kysyä fanelta, että mihin te haluatte, ihan somessa vaan, että mihin te haluatte lähettää miehet raportoimaan. Ja siellä tuli Aasiaa, Jenkkilää ja Australia tällaista, mutta eniten tuli just Aasiasta ja Jenkeistä. Niin päätettiin, että okei, mennään sitten sinne Aasiaan ja kuvattiin siellä. Ja sitten kysyttiin, no minkä uudestaan sinne Jenkkilään. No, sieltähän voisi tehdä vaikka kuinka monta kautta, kun se on niin valtava. Mutta kun se on toisaalta vähän samantyyppistä koko ajan, niin sitten keskusteltiin, että mennään sitten semmoisiin paikkoihin, että missä ei mennä isoihin kaupunkeihin. Mennään sinne vähän landelle ja tuonne katsotaan erilaista. Mutta se oli aika pitkällä sitä autossa ajamista. Ne meni toisinpäin vaan. Eka oli Jenkkilä toisen kerran ja sitten oli Aasia. Joo. Mut joo. Kuitenkin niin siitä tuli hyvää palautetta siitä, että se on niin kuin kaunista se kuva ja niin kuin makeat maaseemi, mutta jätkät istuu autossa koko ajan ota keittoa yhtään. Niin siihen takia me mentiin sinne Aasiaan. Kun ei tarvitse ajaa siellä, niin voi ottaa vähän velliä samalla siellä todella. No. Joo. Miten paljon joutuu ottaa velliä noille? Ei se joudu ottaa yhtään. Kyllä siellä saa ottaa välillä. Fiiliksen mukaan. Me mennään just sen fiiliksen mukaan. Että kyllähän katsojat dikkaa siitä, jos päivän päätteeksi käydään vähän yökerhossa kohuttamassa, mitä sitten tapahtuu. Yleensä tapahtuu jotain. Mutta ne on niinku vielä vähemmän käsikirjoitettu. Et joskus on silleen, että no hei, tiimi on tehnyt pitkän 16 tunnin kuvauspäivän, että olisi kiva käydä vähän vaikka Lontoon yössä. Sitten me otetaan Aksun kanssa GoProt ja lähdetään 2 ja ne päätyy aika usein sinne ohjelmaan, että siellä yleensä tapahtuu jotain hauskaa. Niistä on monesti leikattu sellainen vähän niin kuin sekaava erikoissetti. Ja kyllähän monesti on niin, että emme ole sitten lähdetty pitkäksi, se ei ole välttämättä koko yötä siellä, kun eikä sitä nyt enää jaksakaan saman tapaa. Että se kuitenkin aamulla ylös taas lähdetään kuvaamaan se, kun raskas touhuu ja miekkoset ei tosiaan parikymppisiä enää. Mutta kyllä se on niin makea sitten mennä johonkin raflaan ja ottaa siinä viiniä ja niin nauttia samalla, että monestihan tommoinen, se on työtä, se on aika mukavaa työtä, no sinänsä, mutta siinä täytyy aika paljon saada aikaa aika lyhyessä ajassa. Mutta mä oon jotenkin kelannut se, että varsinkaan kun sitten
mun niin kuin päähommahan olla siinä ohjelmassa silloin, kun sitä kuvataan, niin olla niin kuin tavallaan oma itteni sillä ja sitten suunnitella niin kuin etukäteen sitä juttua. Mun ei sitten paikan päällä tarvi sinänsä huolehtia siitä, että mitä me tehdään seuraavaksi. Jos on mennyt ravintolaan, niin mä otan sitä viiniä ja sitä nautin. Niin mä olisin muutenkin jossain reissussa, niin sitähän me tehdään ja istutaan ravintolassa ja nähdään nähtävyyksiä ja käydään kokea erilaisia juttuja ja nautitaan. Mulla on ehkä vähän enemmän se just sitten, että mä joudun sitä tavalla, sanotaan, että vaikka 15 tuntia ollaan jossain maassa kuvattu ja sitten mennään ulos johonkin, niin saattaa olla sen jälkeen, että pitää vielä miettiä sitä niin kuin tuotannollisia asioita tai jotain kuvaussopimuksia, aikatauluja ja tämmöisiä. Niin sitten niistä nopeasti tulee 20 tunnin päiviä. Niin sitten eihän siinä kukaan niin kuin jaksa oikeasti lähteä täyttää ulos. Vaikka välillä tehdään sitäkin. Ossi on siitä onneksi niin kuin hyvä saaras jätkä, että vaikka se vetää tuon, niin sitten sanoo, että ei kiinnosta pätkääkään, nyt lähdetään ja niin. Todella nautitaan, että kyllä. Nyt lähtee. Tosiaan kirppa niin kuin ihan erikoishetkissä välillä aina, mutta ei meillä kyllä niin kuin ihan hirveän monta kertaa käydä niin, että se on mennyt tosiaan ihan aamu asti. Kyllä Japanissa oli se yksi karaoke, niin se oli raaka se seuraava aamu, niin kuin, ei jumala. Se on siinä jaksossa, se on hauska tilanne. Mä menen koputtaa aamuntakin Aksu hotellihuoneen oveen, mä sanoin, että vartin päästä mä oon varannut meille noin karttingautot, että lähdetään ajaa Tokion keskustaan niin karttingautoilla. Aksu avasi silmät, niin mä tiesin siinä sekunnilla, että joo, mä taidan lähteä niitä yksinä vaan. Joo. Me tultiin eri aikaa silloin hotellihuoneeseen. Aivan katolla äijä vielä aamulla siinä, kun me oltiin bailattu koko yö. Mutta sitten mä kävin ajelemaan siinä ja tulin takaisin. Sä kävit hakemaan hummerihodarit meille lounaaksi väliin. Sitten niinku luovitaan sen mukaan. Joo, no sitten tuolla Los Angelesissa kävi kerran silleen, että me oltiin just saatu ostettua se Tampereen ravintola, se kauppa niin kun tuli sillä aikaa maaliin, kun me oltiin siellä reissussa, mä oltiin juhlistellaanpa pikkasen. Ja sitten oli niin erikoinen, että päästiin vähän niin kuin takaoven kautta Anaheimissa House of Bluesissa, niin Himin Kalifornian jäähyvässä konserttiin. Ihan paalupaikoille siihen. Ja se oli semmoinen, istuttiin semmoisessa baariakkarassa tarjolla toi drinkkejä koko ajan siihen. Ja mä vedin saatana niin kuin onttoon jalkaa sitä. Mutta se oli hyvä seuraava aamu herätys sieltä. Se oli vähän sama tyyppinen, että mä olisin, että sitten lähdetään siitä vetää sitä tavallaan krapula aamiaista tai sitä. Niin se oli hyvä, kun ei sanakaan tule pihalle, kato. Sitten jumala, tuli hyvät pekonit. Ja jengi on niinku fiilistellyt sitä jälkikäteenkin, että se aamupala oli niinku kovin ikinä. Mutta se oli tosiaan, sitä ei ollut näytelty yhtään. Se oli todella näin. Pitkä pirtelö siellä joku aamu bisse tai joku tällainen. No kyllä se elämä tästä voittaa. Joo. Mikä tarttuu tuossa, niin kun katsoo sitä ohjelmaa, ja varsinkin tässä Aasian jaksossa, niin kattelin, että teillä on niitä paikallisia fiksareita ja kontakteja ja tällaisia niin kuin hahmoja siellä mukana. Niin onko näistä jotain hyviä tarinoita? Mitkä on yllättänyt tai ehkä ollut vähän sellaisia? Se USP oli vähän erikoinen keissi Japanissa. Niin se äijä, kuka vetää ne teekupit sillä liinalla siitä munan päältä pois. Sitten kuuluu sellainen, tadaa, aina sillä. Se on ne some-ilmiö, kenellä on varmaan 100 miljoonaa seuraajia. Sillähän on valtavasti niitä seuraajia. Mä rupesin miettimään, me mennään sinne, ja Aksulla oli synttärit siinä, niin jotain pientä erikoista, niin jotenkin siinä onnistuttiin niin kuin Instan ja managerin kautta silleen, että se äijä ajoi pikajunalla Tokiosta Osakaa, tuli meidän 12 neliön hotellihuoneeseen vetää 20 minuutin show. Se oli vähän outo tilanne, kun se jätkä koputtaa oveen, mä avaan oven, se tulee sisään, ei sanaakaan englantia, sillä on sellainen vetolaukku, ja siinä on varmaan tämän pöydän verran niin kuin lattiatilaa siinä sängyn päädyssä. No, sit vaan peukalo, yes, very nice, näin, ja ei muuta kuin vessaa ja mulkuille, ja sit me istutaan Aksunkaan näin siinä sängyn päädyssä, ja se äijä menee makaa tohon, ja tadaa, ja sit jee! Ja sitten me innostuttiin ja vedettiin itse tietysti siihen mulkuille kanssa, tehtiin ne samat trikit. Niin se oli vähän erikoinen tilanne. Se oli thank you very much ja pakkas laukuja lähti. Ukko lähti takaisin junalla Tokioon. Mutta sekin oli tämmöinen, että sehän on kallis äijä, jossa tilaista johonkin, mitä se voi maksaa, varmaan 10 000 voi olla se palkkio. Mutta siinä oli niin, että sitten kun mä juttelin sen kanssa niin tuolla somessa, niin se dikkasi Suomesta niin paljon. Se oli niin kuin Suomi-fani ja sitten siinä vähän, että hei, hyvä meininki ja tällaista. Niin sitten jotenkin se oli vaan, että ei tässä mitään. Ja se tuli ihan niin kuin muutamilla satasilla, niin kuin sille, että hän vaan fiilistelee, että teillä on niin hyvä oloinen meininki, että hän tulee. Sieltä se koputti. Mä ajattelin, että tuleekohan se ikinä. Mutta sieltä se vaan pamahti paikalle. Ja se on hänen business. Hän tekee tällaista keikkaa. Muun muassa. Niin kuin ilmeisen, niin mä en tiedä. Vaikea sanoa. Mutta sinne se ainakin tuli. Sinne se tuli. Joo, monestihan noin, niin kuin, siis somehan on siinä niin kuin ihan loistavaa, että jos me niin kuin mietitään vähän, että mitä me halutaan tehdä, että kyllä se niin kuin ohjelma lähtee rakentumaan siitä, että okei, vaikka päädyt, lähdetään Aasiaan. No mikä on semmoisia ihan must-juttuja, mitä haluaa niin kokea tai tehdä. No sitten okei, vaikka tämä ravintola Japanissa on, tämä on ihan niin must. Ja sitten tämä Vietnamissa on joku tämmöinen niin ihan must.
Sitten mietitään vähän, että okei, se menee se matka näin järkevästi, pelotaan vähän lentoja, muita liikennevälineitä, miten me saadaan se tehokkaasti se liikuta paikasta toiseen toteutettua. Ja no sitten se lähtee niin rakentamaan se ympäri, että okei, meillä on tässä kaupungissa tällöin, katsotaan mitä siellä on. Ja sitten mä yleensä katson niitä rafloja, ja sitten jos se katsoo sitä muuta aktiviteettia aina siellä, ja sitten vaan somessa laittaa viestiä, yllättävän hyvin jengi vastaan. Ja tuossa tulee ehkä just siihen sun kysymykseen se, että sitten kun me mietitään just, että no mennään Vietnamissa Kantoon, niin sitten rupeaa miettimään, että onko siellä jotain tuttuja kavereita. Onneksi on molemmat reissannut ympäri maailmaa niin paljon, että joka paikasta löytyy joku tuttu jotain kautta melkein. Niin siitä on hirveä hyöty tietysti, että on semmoinen, että mennään vaikka, nyt mentiin Tokioon, niin sitten löytyi noiden lumilautailukavereiden kautta, siellä oli tämä yksi frendi, jonka kautta löytyi sitten tämä jedimestari, joka tuli meidän messiin, se vanhempi äijä pyörii, ja sieltä aina löytyy jotain kautta tuttuja. Ja suomalaisia on yllättävän paljon maailmalla, että mä just katsoin jonkun tilaston, niin onko 500 000 suomalaista niin totta kai pääosat on Ruotsissa ja näin, mutta suomalaisia on ihan joka paikassa. Ja sitten suomalaiset löytää toisensa, jos ne on löytää heti. Etenkin jos on burgerimies, niin olisi mä aina naurattaa välillä, että se on ihan sama missä maat. Mä olisin kerran Pohjois-Korean rajalla kiikaraamassa sinne Pohjois-Korean puolelle, niin siellä takaa kuuluu, kato vittu burgerimies. Mä olen, että eipä olisi uskonut täällä on. Sitten viime kesänä keväänä käytiin tuo Yellowstoneissa, ja se oli niin alkukautta, että lumet oli sulannut, se oli alle viikko siitä, ne oli avattu ne tiet sinne. Että siellä ei ollut niin suuri osa palvelusta vielä edes avattu. Niin mentiin johonkin kahville vaan sinne, ei siellä hirveästi ihmisiä ollut, ja ihan tyhjät tiet, niin siitä takaa kuuluu, kato burgerimies. Mä sanoin, mitä voi olla mahdollista, että joka paikasta niin löytää aina, mutta niin se on, että monet sitten ihmiset vielä niin seuraa sitten näitä meidän reissuja, ja aika paljon tullut palautetta just niin ravintoloista ja noista aktiviteeteista ympäri maailmaa, että muun muassa niin okei, Ruotsi on helppo mennä, se Tukholmassa on se Otta Hynrikrade, semmoinen pizzeria, se Södermalm, ihan sairaan hyvä. Ja se oli ensin vähän nihkeä, että no Suomesta tulee taas jotain juntteja tänne, että no kuvakkaa nyt sitten. Niin me käytiin sen jakson aikana 3 kertaa syömässä, se oli niin hyvä se pizza. Sitten se oli vähän, että okei, me ollaan taas täällä, no ihan sama. Sitten ohjelma tulee ulos, niin sitten menee 2 päivää, niin ukko soittaa. Että terve, että mitä sieltäkin te oikein olittekaan? Kun niin, että burgerimeen. Kun meillä on täällä suomalaisia niin kuin 50 henkeä jonossa siitä lähtien, kun se ohjelma on tullut ilmeisesti ulos, niin joka päivä. Ei se ollut 2 päivää sen jälkeen, vaan varmaan niin pari kuukautta sen jälkeen, mutta sanoi, että siitä lähtien, mä olen joka päivä käynyt vähintään 50 suomalaista siellä. Niin se on tehnyt niille bisnekselle jo hyvää ja sitä olikin hyvä suositella. Ja sitten samoin Seattleissa oli sellainen voileipäpaikka, missä me käytiin, niin se sama ukko laittoi viestiä kanssa. Jumalauta, että täällä on käytetään suomalaisia ramppaamaan. Viimeksi eilen tuli yhteiskuva Seattlesta sieltä Mean Sandwich-ravintolasta, missä omistaja yhden puoltuntunut suomalaisen kautta, hei täällä ollaan. Kyllä. Ja sinänsä siinä on niinku tavallaan vastuu siinä, että miten me suositellaan, kun tuolla reissussa koetaan. Ja nähdään, niin ei siellä voi mennä suosittelemaan sellaista paikkaa, mikä ei ole suosittelemisen arvoinen, koska ne ihmiset menee sinne paikan päälle, niin se olisi niin kuin tyhmää lähettää. Ja niin joku lentää Seattleen syömään paskan sämpylän. Niin ei, siitähän menee se fiilis saman tien. Niin. Vähän sama niin kuin tässä meidän reissussa, niin tässä on niin kuin nimenomaan valittu niitä hyviä kohteita, mitkä on itse käytyä, niin se on pirun hyvä tarina. Ne on jollain tavalla vähän erityisiä paikkoja sellaisia, mihin ei varmaan niin kuin eksy tuosta vaan niin kuin naks. Niin sen takia me ollaan valittu just noita paikkoja tuolle meidän matkalla. Jutellaan hei siitä vähän. Eli Italiaan ja toukokuun lopussa nyt keväällä. Niin minkälainen reissu on luvassa? Törkeä hyvä. Niin. Sanotaan, mulle tulee ensimmäisen mieleen, mutta kaikki kysyy multa, että mikä Italiasta ensimmäisen mieleen. Aksu sanoi, että siellä on maailman paras gelaattopaikka ja mä rakastan pistaasijäätelöä. Niin toi vei mut semmoiseen pikkukylään, missä on semmoinen pieni paja. Ja sanoi, että tämä on sitten maailman paras jäätelö. Että en ole maistanut missään parempaa. Muun muassa sinne mennään. Ja se oli sitä. Siellä sato kaatamalla. Mä seisoin siellä kaatosateessa, vedin 5 jäätelöä. Ei pystynyt lopettaa. Semmoinen iso kiulu oli. Me oltiin semmoinen kaivorenkaan päällä, istuttiin San Gimignanossa, että se on yksi niinku, ehkä kuvauksellisempia, kauneimpia tällaisia niinku pikkukukkulan-kyliä tai ehkä se on kaupunki tai tämmöinen, pieni kylä se nyt kuitenkin on, niin muureilla vedetty ympäri San Gimignano Toskanassa, ja me itse asiassa yövytään siinä niin kaupungin heti ulkopuolella La Cappuccinassa. Mä oon ollut siellä kerran reissulla kanssa. Ihan makea semmoinen hotska, ja siinä on uimalta pihalla, ja se on niin kiva paikka, luonnon keskellä sellainen paikka, mutta San Gimignano, niin siellä tosiaan tämä Gelateria Dondoli, niin en mä tiedä, kaikkihan voisi lukea, että maailman paras jäätelö, niin mä en tiedä, että mikä kilpailu se on ollut tai näin, että onko se uskottava vai ei, mutta kyllä aika lyhyellä kuukaudella löytyy, että kyllä siitä on moni muukin digannut. Mutta erityisesti ehkä se, että mä muistan vielä ensimmäisen kerran, mä menin sinne, se oli varmaan 40 astetta lämmintä, se oli ihan saakeli kuuma. Ja siinä jono oli 100 metriä, mä olisin kuolla janoa ensin, niin kun kävellä ne
se semmoinen vähän mäkinen se keskusta, niin hitsaat ylös siinä perseen ihan hiessä siellä torilla ja sitten siinä on 100 metriä jonoa ja ei vettä ja silleen, nyt on niinku vähän rapulla tietenkin ja nyt tarvii sitä jäätelöä, että nyt tää. Mutta se jono menee ihan sairaan nopeasti. Se on varmaan 6-7 myyjää vierekkäin ja sinne mennään sisään. Siinä on ehkä 40 erilaista makua. Mä sanoin, pistää jätskiä tietenkin ja mä otin joku verkkomelonin jäätelöä ja jotain, mitä siinä nyt oli, maistoon pari. Menin siihen pihalle ja laitan sen suuhun, niin mä olen niin kuin saman tien, niin kuin jostain safkoista tulee semmoinen fiilis, kun sen maistat sitä, niin ei se nyt ala itkettää, mutta se on ihan niin kuin se olisi jossain muussa niin kuin ulottuvuudessa tai muussa maailmassa. Ihan niin kuin jotkut perhoset lentäisi niin kuin suusta ja niin kuin kaikki se maailman paha ja kaikki se niin kuin muuttuu yhtäkkiä hyväksi. Se on ihan sairas. Se on siis niin käsittämättömän hyvä jäätelö, gelatoni. Että siinä niin kuin ei mitään järkeä. Sitten kysyin, että mikä tässä on niin kuin tässä gelatossa. Näin mä tiedän itse. Meillä on sellainen tuttu farmeri Sisiliassa, jolta me niin kuin ostetaan ne pistaasit. Ne on hyvälaatuisia pistaasia ja me jauhetaan ne ihan pehmeäksi. Siinä ei ole semmoista niin kuin, jäätelöhän on niin kuin, kun se alkaa jäätyä se jäätelön massa, niin sitähän liikutellaan samalla kun se pakastuu. Niin siinä muodostuu ihan pieniä jääkiteitä. Sitä on jäätelö. Mutta se tehdään sopivan lämpimään, ja gelato on 2 astetta lämpimämpää kuin normaali jäätelö. -18 on Suomessa kaikki pakastimet ja samoin jäätelöt. Mutta gelato on -16. Vaikka se on pieni ero, niin se on riittävä ero siihen, että se on pehmeä suussa. Ja sehän gelatohan on vähän sellaista, kun jos ostaisi kaupasta jätskiä täältä, laittaa sen kuppiin, antaa se vähän sulaa. Sitten lusikalla vatkaa sen semmoiseksi vauvan yrjöksi. Kaikki mitä lapset tekee. Se on niin kuin gelato. Sitä saa suoraan sieltä niin kuin ämpärissä. Se on niinku, se jääkide on todella pieni siinä, koska siinä ei pysty mitenkään kielellä aistimaan. Se on ihan niinku semmoista pehmeätä, niinku semmoista pumpulia jotakin sellaista. Se on aivan sairaan hyvä. Niitä makuja, en mä muista monta me maistettiin. 5-6 makua varmaan, jokainen on niinku ihan sika hyvä. Tässä on ehkä hyvä pointti tästä matkasta, mikä siitä tekee niinku erityisen tästä reissusta just se, että me ollaan käyty testaa ne paikat ja tavallaan sertifioitu, että siellä on just sitten on parmesaani ja balsamiko ja muuta. Ja ne kaikki on ollut tämmöisiä kokemuksia, että ei ole totta. Tämä on ihan mieletön. Me ollaan käyty maistaa ne ja sitten tietty Akson tietotaito just tämän tyylinen niin kuin jäätelö- ja gelato-eroista. Ne on tosi mielenkiintoisia tarinoita, mitä siellä sitten käydään läpi paikan päälle, että hei, miksi just tämä parmesaani on niin hyvä, miksi tämä jäätelö. Niin siinä vaikka se on niin kuin hauska ja varmaan humoristinen ja tämmöinen niin kuin rento reissu, mutta siinä on myös tämmöistä, niin kuin, siinä oppii tosi paljon näistä raaka-aineista ja fiilistä, ja miksi joku tietty balsamiko on niin paljon paremman makuinen. Siellä nämä paikalliset direktöörit ja mestarit, ketkä niitä tekee, niin ne tulee kertoa, ne tulee moikkaa meitä ja esittelee ja maistattaa, että hei, tämä, niin siinä niin kuin ruokaymmärrys, että niin kuin raaka-aineeseen, niin se tulee kasvaa tuon reissuun aika tosi paljon. Joo, balsamikokin on mielenkiintoinen. Me mennään semmoinen kuin Acetaa ja Giusti, ja se on Italian vanhin balsamikopaja, eli toisin sanoen maailman vanhin, koska se balsamiko ei tehdä missään muualla kuin siellä Modenan ympäristössä, ja siellä on henkilökunta, joka niin kuin kertoo, se on äärimmäisen makeasti tehty semmoinen niin kuin vanha. Totta kai se on satoja vuosia jo vanha, mutta se on niinku rempattu ihan viimeisen päälle. Se on niinku menisi johonkin niinku 5 tähden hotelliin tai pienen majataloon tai semmoiseen, missä on ne mestat, missä ne kypsyttää niitä niissä tynnyreissä ja ne selittää hienosti, käydään siellä varastolla ihmettelemässä, päästään maistelemaan erilaisia, että siinä pääsee, mitä eroa vaikka sillä, että se on vaikka 12 vuotta tai 50 vuotta niin vanha se balsamiko. Ja pääsee tutustumaan, että mitä se balsamiko oikein on, koska Suomessa jos myydään kaupassa balsamikoa, niin se ei niin kuin balsamiko ensinkään. Että kaikissa elintarvikkeissa on aika paljon niin kuin feikkiä ja niissä kaupan balsamikoissa ei muuta olekaan. Niin siitä pääsee maistamaan sitä aitoa tavaraa, jota käytetään ihan vaan niin kuin muutamia pisaroita, koska se maku on niin voimakas, niin intensiivinen. Ja siellä pääsee tosiaan testaamaan vaikka jätskin kanssa, sitä se on ihan hauskaa ja pelkästään ja juustojen kanssa ja tällainen. Sitten voi tehdä ostoksia siitä samalla. Mun rupeaa siis valuu kuolla, kun mä mietinkin siinä tavallaan sitä rakasta parmesaania ja balsamikoa, niin sitä just kun käydään myös siellä parmesanpajalla. Ihan mieletön, Aksu voi kertoa tarkemmin, mutta semmoisen ruskean lehvän maidosta tehty, mikä on vielä naksun pehmeämpää se parmesaani. Niin siitä kun murtaa oikeaoppisesti ulospäin, niin kuin se kertoi se parmesaanimies, murretaan se pala näin, ja siihen kun kaadat Giustin parikymmentä vuotta vanhaa balsamikoa, kun se levähtää tuonne suuhun, niin voin kertoa, että notta tarkeni. Se on niin hyviä makuja, mitä siellä. Mä kerron siitä Giustista vielä sellaisen niin anekdootin, että ne on tarjonnut, esitellyt niiden tuotetta aikanaan Pariisin maailmannäyttelyssä, missä julkistettiin muuan Eiffel-torni aikanaan. Niin siellä Eiffel-tornissa oli tilaisuus, missä maistettiin tätä Giustin balsamikoa. Ja se sama tynnyri, joka on se Eiffel-tornissa, on siellä museossa, mitä pääsee katsoa. Siinä on makea historia, upea paikka siellä Modenassa. Ja tosiaan tämä Damiani, eli Caseificio Damiani, joka tekee niin parmesaania, niin parmesaani on
on Italiassa sellaista, että se tulee vaan sieltä niin kuin Emilian pohjoisosista, ja siinä on niin kuin määrätyt standardit tavallaan, mitä täytyy olla, että sitä voi kutsua niin kuin Parmigiano Reggiano juustoksi. Ja ne kaikki pajat tekee sitä tavallaan samalla tavalla, mutta tavallaan eri tavalla. Se oli mullekin sellainen niin kuin hauskaa huomata, että vaikka se tavallaan on sitä aina samaa parmesaania, niin silti jokainen paja tekee sitä vähän omalla tavalla. Mutta kuitenkin että se on siellä standardin sisällä. Ja tietystä lehmämaidosta se tehdään, ja siinä on tietyt kypsytysajat, ja niitä koputellaan, ja siellä on semmoinen niin kuin tarkastajakunta, joka käy niitä koputtelemassa ja testaamassa, ja ne päättää sitten, että onko tämä Parmigiano Reggiano, vai onko tämä sitä, jos on vaikka kuoressa joku murtuma, niin sitä ei saa myydä tavallaan Parmigiano Reggianona. Sitten niistä tehdään niitä muruja, niitä valmismuruja sellaisia, mitä myydään pusseissa kaupoissa ja näin. Mutta tämä paja tekee myös ruskeista alppilehmien maidosta niin kuin samalla tekniikalla, mutta sitä ei tietenkään voi kutsua parmesaaniksi, kun se ei ole siitä tietystä maidosta. Se on paljon rasvasempaa, paljon maukkaampaa, mutta ihan muuten samalla metodilla. Tuliko sullakin vähän Se on aika vaan sanoa, että aika herkkuva, eikä tullut itselle tosiaan missään koko maailmassa vastaan aikaisemmin. Ehkä sitä tekee joku muukin paja, olisiko siinä joku 200 juustolaa, jotka tekee, ne on kaikki pieniä, että tekee joka kerta päivässä, niin onko 1000 litraa tai jotain, mistä tulee 100 kiloa juustoa. Joka päivä joulut, uudet vuodet, ihan kaikki, niin aina se sama mälli lehmiä, ne tekee sen maidon, ja se tehdään joka ikinen päivä, pannaan sinne tulee. Sitten me käydään siellä varastossa, kypsytysvarastossa kattoa, päästään koputtelemaan niitä, päästään maistelemaan. Ja se mikä oli hauskaa siinä, että siellä kasvaa päärynöitä sillä alueella pirusti, ja naapurilla ukolla päärynäfarmi, niin se tuo niitä päärynälaatikoita samalla sinne. Varmaan sille perheelle, vaikka ne vaihtaa, että se juusto on päärynöihin, että ihan normaalia tämmöistä. Mutta se tekee myös itse ikään kuin balsamikoa, mihin se sotkee päärynämehua, joka siinä alkuvaiheessa. Niin sitä sekoitettiin sen alppilehmän ikään kuin parmesaaniin, joka on vähän niiden oma juttu. Maistusta enemmän, että ei jumalauta tämä. Mitä me ollaan tehty, että me ollaan päässyt tänne, mutta sitäkin me päästään tällä reissulla sitten kokemaan. Me tutustuttiin siihen omistajaan siellä ja se tuli itse meille näyttää ne jutut ja sen kanssa on sovittu, että päästään tekemään se sama. Se näyttää tosiaan kädestä pitää, että miten se tehdään ja päästään sinne. Sen kypsytyshuonehan on kaikista näteen, mikä on lattiasta katsoa niitä kiekkoja päällä, pääsee kokeilemaan ja napsuttelee. Sitten sen jälkeen tietysti tärkeimpänä niin maistaa niitä eroja tavallaan. Se on eri, kun sä ostat yhden vai 12-kuukautisen tai 36-kuukautisen, maistat niitä, niin joo, parmesa on hyvä, mutta nyt kun sä pääset maistamaan niitä vierekkäin kaikkiin, niin sä tunnet ne erot siinä oikeasti heti, niin se on aika makea. Ja sitten sitähän voi kypsyttää niin kuin rajattomasti sitä juustoa. Niin mun mielestä pisimmät oli niin kuin lähemmäs 100 kuukautta. Ne on sitten ihan kivikovia, aika vahvoja niin juustoja, missä ne nuoremmat juustot on taas vähän pehmeämpiä, vähän kermasempia, sulaa helpommin, että jos johonkin ruoanlaittoon haluaa käyttää, mutta sitten ehkä ne vanhemmat on sitten tällaisia niin juustopöytä, ihan pieni pala ja se kuitenkin täyttää sen. Älä puhu, mulla rupeaa kirppaa. Sitten se oli hauska, missä ne tekee valtavissa kuparipadoissa, missä ne kuumentaa sen maidon ja sitten, että sillä lisätään se juoksute, niin se juoksettuu ja sitten se leikataan niin kuin tietyllä tavalla, se kuuluu sen parmesaanin niin kuin valmistukseen ja sitten laitetaan muotteihin. Ne puristuu siellä muotissa, että sitä lähtee mahdollisimman paljon vettä pois, että ne kiinteät aineet jää sinne. Sitten se suolataan, se suola-altaassa, se on siellä vähän niin kuin muutama porras alaspäin omassa huoneessa. Niin siinä on kohtuu niin sanottu voimakkaahko tuoksu siellä huoneessa, kun ne on siellä valtavissa semmoisissa niin kuin muuratuissa astioissa, missä on semmoisia niin kuin kylpyammeja niin kuin liian, no isompia kuin kylpyammeja, missä on niin vahvaa suolavettä ja ne pyörii siellä ne juustot ja niitä käännellään välillä ja väännellään. No se sanoi, että siellä monessa ryhmässä, kun se on näyttänyt jollekin sitä paikkaa, niin siellä saattaa olla 2-30, ketkä joutuu lähteä ulos laattaamaan, koska se on niin raju se. Laattaamaan, mutta ehkä se on tosi voimakas se tuoksu siellä. Joo, mutta sitten lopputulosta päästään maistaa. Se on hienoa. Se on myös siinä niin kuin Parman ja Modenan lähellä. On juuri näitä parmesaanipaikkoja. Tai ehkä se pohjois, se Emilia-Romagna alue, just kuuluisa Parman kinkusta, balsamikosta, parmesaanijuustosta ja tietenkin Ferrarista ja Lamborghinista. Ja se on aika paljon tapahtuu sillä alueella sitten. Ragu on sieltä, lasagne, tämmöiset ruuat on niin sieltä alun perin. Ja tuona viikonloppuna tapahtuu muutenkin, siellä laitetaan formulaa Imolassa ja siellä on kaikenlaista. Mutta sitähän voi säätää sitten, että jos haluaa lähteä tälle reissulle, niin sitä voi ottaa vähän päiviä eteen, päiviä taakse ja sitä pystyy pelaamaan, että se ei ole niin kuin sillä lailla. Vähän ruuhkia saattaa tietysti olla siellä nyt. Kyllä. Se oli vähän niin kuin sattumalta tällainen formula siellä samaan aikaan. Siellä me käytiin Modenassa, me käytiin siellä Ferrarin tavallaan, onko se museossa,
museossa ja otettiin simulaattorilla kilpaa, niin Lahtinen hävisi, niin saat mulle yhden Ferrari-tatuoinnin pystyssä. Niin onkin muuten, totta. Ja muistat varmaan, että vetovelat maksetaan. Kyllä on maksettu ja tullaan maksamaan, ei hätää. Tähän mahtuu myös viiniä tähän matkaan, eikö niin? Oliko tässä joo, se on Toskanassa. Se on aika lähellä sitä, missä yövytään, aika lähellä sitä San Gimignano kylää kaupunkia, niin siitä on ehkä puolen tunnin ajo sinne Tenuta Torsianoon sitten. Me ollaan sielläkin kuvattu ja siellä on makea. Se on todella, todella hieno ja viimeisen päälle tehty viinitila niin sanotusti isolla rahalla. Että siellä on muun muassa 3 helikopterikenttää sillä omalla, niillä on omia helikoptereita, koska niillä on Portofinossa iso jahti. Tietenkin kyllähän niiden pitää päästä Portofinoon nopeasti sinne. Ja ruuhkia. Niin. Mahtavat huoneet, sellaiset isot salit, missä päästään maistelemaan viinejä. Voi sanoa, että sieltä ei niin viini loppu ihan äkkiä kesken, että siinä on tämä Lillo sitten, joka on siellä tätä perheen, niin kun se on perhebisnistä, niin se koko suku on siellä duunissa. Ne rakkaripojat on siellä ovella sitten, ne semmoiset tatorot jätkät, no niin, mitäs miehiä, burgerimiehet, jono ohi. Ja sitten Lillo on se, joka puhuu parhaiten englantia, niin se on sitten maistettaa niitä viinejä. Se on niin kuin hauska tyyli, ja sitten se Lillon setä on se on sairas. Niin sanottu italialainen patruuna siellä, että se tosiaan niin kuin näkyy ja kuuluu, että jos hän sattuu sinne tulee. Mutta se on makea mesta, mihin pääsee, niin kuin, ja siellä saa aika hyvän semmoisen katsauksen niin kuin toskanalaisista viineistä ja tämmöistä super tuskan viineistä. Ja sen lisäksi siihen kuuluu vielä sitten niin kuin muutaman ruokalajin lounas tai dinneri, kumpi se nyt oli, niin siinä on erilaisia antipastoja ja sitten siellä on hyvät kokit, sitten ne duunaa ruuat, ja siellä on muun reseptillä lasagne muun muassa, ja sitten on ribojittaa, joka on semmoinen niin kuin köyhien ikään kuin ruokapavusta ja leivästä tehty semmoinen keitto, pata tyyppinen, missä on vähän kaalia mukana, ja sitten tietenkin jälkiruokana on sitten oliko vielä tiramisu, sitten se oli myös mummin reseptillä se tiramisu, että se on niin kuin upea elämä. Se on hieno, sanotaan ne niin kuin just, missä oli nämä viinimaistelut, ne tilat siellä, tehty semmoisiin vanhoihin navettoihin ja muihin, niin ne on varmaan niin kuin yksi kauneimmista tämmöisistä niin kuin tiluksista, missä mä oon ikinä käynyt. Vaikka noita on kierrätty tässä vuosien varaan paljonkin nähty, niin se on kyllä niin kuin, se on todella se on hoidettu ihan viimeisen päälle kyllä se. Se on niin kuin high-end juttu. Siellä oltiin vähän hiprakas, kun maisteltiin niitä viinejä, niin niitä oli varmaan 20 siinä maistelussa. Kyllä niitä oli reilusti ihan. Ja sitten totta kai joka paikassa näistä voi tehdä sitä halutessaan hankintoja vielä mukaan niin kuin suoraan sieltä. Että balsamikot ja parmesanit ja toi viinihommat, sieltä pystyy sitä hankkimaan suoraan tai sitten tilaamaan Suomeen niitä. Että se on kiva niille ihmisille, jotka dikkaa kokkailla tai haluaa fiilistellä. Ja kyllä sitä monesti tulee reissulta aina jotain pientä hankittua sitten vähän mukaan. Että sitten kun on himassa, niin jotain balsamikoa laittaa vähän tai jotain sitten siellä safkaa, niin muistaa vaan, että vitsi se oli makea reissu ja päästiin sinne. Ne on kivoja muistoja sitten. Ja. Kyllä. Mulla on jäänyt siitä esimerkiksi se balsamikohomma, niin siitä lähtien mulla on ollut keittiöstäkin justin balsamikoa aina ja tulee aina olemaan. Ei siitä pääse enää pois. Se on niin eri tavaraa. Se on hyvä. Tähän pakettiin kuuluu siis 23 kilon matkatavaraa per nassu, niin voi tuoda sitten kiekko. Ei ota kalsaret ollenkaan, vaan tuo pelkkää parmesaani. Parmesaanikiekko. Mä lähden yhdellä kalsaret. Se mahtaa olla enemmän kuin 23 kilon se kiekko, mutta sitten ehkä ne halkaisee se. Ehkä ne halkaisee se, joo. Pannaan puoliksi. Hyvä. Mutta nämä kohteet, niin onko niin, että nämä on nyt uudella tuotantokaudella? No uudella tuotantokaudella joo, että meidän tämä uusi tuotantokausi alkaa niin kuin huhtikuun 15. päivää, se tulee tiistai-iltaisin 4. Mutta tämä reissu on toukokuussa, niin mä luulen, että se ei ole ihan vielä ehtinyt tulla se meidän tämä jakso ulos. Eli sä pääset sinne, tai te, jotka haluatte tulla sinne mestaan, niin pääsette sinne vierailemaan ennen kuin se itse asiassa tulee telkkarista ulos. Niin sitten on helppo katsoa, kiva olkkarissa katsoa ja maistella niitä juustoja ja balsamikoa, että katsoa sitä telkkarista. Tuolla on muuten oltu. Ja sitten eihän tämä on reissu, joka mikään, jos ei pysty sanomaan, että eikä tässä vielä kaikki. Nimittäin, jos olette lihansyöjä ihmisiä ja tykkäätte hyvistä pihveistä, niin nyt mennään sitten sellaiseen liharavintolaan, että niitä ei monta ole koko maapallon päällä. Nimittäin mennään sinne Dario Cecchini vai mikä sinne Dario Cecchini. Siitä on tehty myöskin Netflixin oma jakso, että jos haluaa käydä fiilistelemään, niin se on se Chef's Table. Chef's Tables löytyy siitä Dariosta niin kuin oma jakso, että se voi käydä fiilistelemään ja se kuvataan siis se ravintolassa. Ja se on sellainen ihan pieni kylä Chiantin sydämessä, mihin mennään ja siellä on myös niin kuin, olisiko ollut 5 vai 6 ruokalajin tavallaan lounas vai dinneri, mutta muusta kumpi se nyt oli. Niin se on hieno paikka, se on todella hienosti kanssa tehty ja ne on valtavat tulet, missä ne tekee. Se on tämmöinen pöytä niin kuin ihan täynnä erilaisia lihaosia ja
Ne on niin kuin valikoituja sitten ruhoja, mistä ne ottaa ne tietyt osat ja raakakypstetty tietyn verran. Ja siellä on tartaria ja iso pihvi ja koko ajan kiantti punaviiniä. Se oli mieletön. Ne kaataa siitä kanisterista aina lisää viiniä, vaan omaa viiniä. Ja sitten se oli omalaatuinen tyyli oli siellä, että ne ei mausta näitä lihoja ollenkaan. Ei suolaa, ei mitään, kun ne grillas niitä. Mutta pöydässä on se profumo, niiden oma sellainen maustesuola, minkä kuulemma se pääkokki niin käy itse aina miksaa pari kertaa vuodessa. Siellä on niitä yrittäjiä, villiyrittäjiä, mitkä kasvaa sillä alueella. Ja sitten mä sanoisin, että siinä on ehkä laventelia vielä vähän mukana, että jotain sellaista niin floraalia makua siinä oli. Mutta sitä voi ripotella sitten siihen pihvin päälle. Se on kyllä suolista niin kuin paras. Niitä suoloja sanotaan. Niin, no. Suolet on eri. No se on eri juttu. Mä ostin sieltä himaa monta kiloista. Se oli vähän epäilyttävän näköinen, kun se vedetään sen vakuumiin litteeksi näin ja sitten semmoista valkoista. Kun se vedetään blenderissä ihan semmoiseksi pulveriksi. Niin mulla on himas. Mä käytän, nyt kun grillailee lihoa, niin mä käytän pelkästään sitä suolaa. Sä sanoit, että yksi semmoinen Hollywoodin A-luokan näyttelijädaami, niin tilaa sieltä 2 kertaa vuodessa 40 kiloa sitä suolaa. Mutta aika paljon käyttää, jos 40 kiloa, joo. 80 kiloa tilaa vuodessa suolaa, niin se varmaan tekee nämä kylpyvedet ja muut niin. Suolasta varovaa. Mutta se on erittäin upea niin ravintolaelämys ja se on vähän sivussa, että sinne mennään sitten yhteiskyydillä ja näin, mutta se on niin todellakin kokemisen arvoinen. Kuulostaa aika hyvältä reissulta. Eli vahva suositus. Niin kuin... Vahva suositus. Niin. Ja me ei ole tehty. Lahtisella pärähti. Katsotaan. Se pärähti kesken nauhoitusten puhelin. Niin tarkoittaa sitä, että kaikki käy. Niin Lahtinen on nyt meille bisset pystyssä. Että se on aina tämmöinen tyyli, että jos jollain pärähtää puhelin kesken nauhoitus, silloin kun rekki on päällä, niin se tarjoaa sitten tuolla... Mä tarjoan siellä reissussa, siellä Darion ravintolassa, niin lasit Chiantia. No niin, sitä tarvitaan kaikille muutenkin niin paljon kuin jaksaa juoda. Niin. Se on hyvä. Hyvä. Pääsee vähän eri puolella Italia tosiaan, että se Emilia-Romagnan alue, sitten Toskanassa ja vähän käydään Chiantissa. Lentohan tulee Pisaan ja lähtee Pisasta, niin siellä on mahdollisuus käydä sitä Pisan kaltavaa tornia tsekkaamassa. Käydään katsoa pois. Ja sitten ehkä aikataulujen puitteissa, niin jos ei ruuhkat niin ihan mahdottomia, niin pysähdetään vielä Firenzessä. Eli siinä on mahdollista käydä sitten vähän tsiikaa niin kuin Ponte Vecchia, sitä vanhaa siltaa, ja sitten Davidin patsaat. Se on se jätkä, joka on tehnyt ne kuntosalivehkeet. Siellä patsaat on siellä, ja se on niin kuin tämmöinen taidemesta, niin kuin Firenze. Se on helvetin hieno paikka kanssa. Mahtavaa. Ossilla on pikkasen aikataulupaineita, niin meidän pitää kohta vetää Mutta mä voin lähteä menee, tehän voitte jatkaa. Niin. Aksulta ei nimittäin tarinan lopun. Sä et lähde mihinkään. Tuosta just mahtuu onneksi. Mä pääsen tästä altakin pääsee. Missä muualla te käytte tässä uudella tuotantokaudella? Tämä Italia on yksi. Me lähdetään Portugalista liikkeelle. Sieltä Espanjan kautta Marokkoon. Nimi on Välimeri, mutta ehkä 3 jakson aikana ei nähdä Välimerta ollenkaan. Ja sitten Marokosta mennään Ranskan kautta Italiaan. Monakossa käydään välissä. Monakossa käydään, meidät ryöstetään siellä muun muassa huvilaan, murtauduttiin yöllä, meidät todennäköisesti huumattiin ja ryöstettiin käteiset kellot. Ja siitä sitten koko Italian läpi, Roomat, Napolit, kaikki systeemit. Ja Vatikanissa käytiin siellä Paavi pyhällä verellä pesee, kun mä oon syntiä tehty, kato. Niin. Että ei kaikki ole siellä sitä vikalla, niin me käytiin vähän huuhtelemaan otsaa siellä Vatikanin pihalla. Ja siitä sitten Kreikan kautta Turkkiin ja Istanbuliin sinne Salmelle lopetetaan kausi. Okei. Onko 29 maata, 3 mannerta ja ihan muutama viiniä ja olut siinä menee ja vähän näppästä. Se oli hauskaa. Ja sitten käytiin Marokossa muun muassa, vedettiin siellä aavikon yllä, niin syötiin semmoinen 15 ruokalajin aamiainen kilometrin korkeudessa kuumaailmapallossa. Se oli nätti. Siellä on kaikkea mielenkiintoista. Se oli makea kausi kyllä. On tosi paljon vaihtelua, että siellä maisemat vaihtuu ja kaikki safkat ja ruokakulttuurit ja muutkin kulttuurit vaihtuu. Marokko on niin omanlainen, että upea, hyvä vieraanvarainen mesta ja pari jaksoa tehtiin sieltäkin. Meillä on yksi hyvät oppaat, oli paikallaan. Vähän varmaan epäreilu kysymys, mutta jos pitäisi, voiko näitä edes laittaa silleen arvottaa tai sillä tavalla, että missä on parhaat ja mihin lähtisit uudestaan ja voi. Tällainen. Voi. Mä voin kertoa hauskan tarinan. Niin kuin Aksu aina sanoi, Tokio, Japani on ruokamaana 1. Nyt se murtui melkein kyyneliin siellä Napolissa ja rupesi myöntämään. Ei ollut Napolissa, vaan Piemontissa. Ei, mutta Napolin rannalla istuttiin siinä, katsottiin merelle. Niin siinä sulla rupesi niinku prakaa siinä, kun me oltiin tultu sieltä pizzat. Että nyt on myönnettävää, että Italia nousee niinku siihen Japanin, ellei mene yli niinku ruokamaana. Ja kuinka lähellä se on ja kuinka helposti sinne pääsee, niin näin se on. Joo, se on kärsytti, että ei tullut Italiassa aikaisemmin oikein käytyä. Nyt vasta hoksisee ja etenkin just se Pohjois-Italia-alue, niin se on niin kuin valtava hieno ruokapaikka. Paljon totta kai nämä, mihin mennään kuvaamaan, mutta muuallekin vielä. Ja
Ja Piemontessa sitten käytiin, se oli vielä valkotryffelisesonkia, niin siellä käytiin vähän tryffeleitä metsästää koirien kanssa tällä, että Avo Alfa Romeo vuokrattiin sen vanha 90-luvun 5 laatikkoinen, vedettiin sillä. Aksulla oli tryffelimetsästä hattu, niin tohon loppu tuulilasi ja se hattu näytti, se oli raan näköinen. Se jaksot kannattaa katsoa. Löydettiin valkotryffeliä koirien kanssa metästä ja oli hienoa. Hienoa. Mitäs muuta? Sitten viimeinen ehkä sellainen matkustukseen liittyvä kysymys. Tosi paljon reissaatte tämän sarjan puitteissa. Burgerimiehet, tämä menette ympäri maailmaa näin. Mitäs sitten sen ulkopuolella? Reissaatteko te, jaksatteko te lähteä reissulle? Minkälaisiin kohteisiin menette? Kyllä jaksaa. Että jotenkin mun hima on niin kuin tien päällä ollut aina jostain syystä. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Voi olla, että Fajan kaltiana, silloin mä asuin hänen luonnossa, kun mutsi ja Faja erosi jonkun aikaa, niin mä oltiin niin koko ajan autossa menossa johonkin, kuunneltiin Janne Tulkkiin ja vedettiin metukkaa suoraan paketista. Niin voi olla, että siitä tuli sellainen fiilis, että siellä tien päällä on niin kuin hyvä olla. Niin siellä mä oon tuntenut aina niin kuin aika kotosaksi niin kuin olo, että mä en ole ehkä sellainen, että mä niin kuin jää johonkin paikkaan ja mä oon siinä niin kuin forever. Vaan aina niin kuin matkoille, mutta kyllä viime aikoina ne on sitten, jos ei ole tällaisia matkoja, että lähdetään johonkin syömään ja vaan dokaamaan johonkin, niin se voi olla yksi. Mutta pääasiassa mä tykkään niin kuin luontokohteista ja haluan nähdä niin kuin erikoisia. Etenkin Jenkeissä on niin kuin aivan valtava hienot. Että just viime vuonna käytiin Yellowstoneissa ja huomenna mä mennessä puhumaan pari kaveria yli, että jos me mentäisiin sinne Kaliforniaan niihin luonnonpuistoihin siellä tollaisia, että ne on upeat paikkoja. Vuoret kutsuu aina välillä, pitää mennä. Mulla on sama noin vuodet. Niin mä rikkaan käydä tosi paljon Alpeilla. On sitten kesä tai talvi ja sitten tietysti aina pyrkinyt siihen, että tuossa niin tammi-helmikuun pystyisi olemaan jossain vähän muualla. Et tosi paljon tulee reissattua muutenkin kyllä. Mutta sä käyt paljon pelaa golfia ja käytätkö sporttia? Niin, sen perässä, että ne on sitten usein just, niin kuin mä rikkaan sporttilomista, että on jotain aktiviteettia, että on se sitten maastopyöräilyä tai jotain sukellusta tai golfia tai muuta, että ne on niitä mun tavallaan sellaisia, että yleensä tosi harvoin tulee lähettyä vaan jonnekin reissuun, että mennäänpä nyt tonne ja pällistellään, että yleensä siellä on joku. Lahtinen ei paljon reissulla pötköttelet se. Ei. Se on siellä. Ei pötkötä. Se on, mä voin samaistua tuohon, ei napostele kyllä se. Joo. Mitäs muuta kevääseen? Nyt on ollut kaikenlaista, kysyn vielä tällaisen liittyen tähän Nootiburgeriin ja tähän niin mitä tulevaisuudessa? Mitä suunnitelmaa? Se on hyvä kysymys. Se onhan sitä julkisuuskin vähän ollut, että on vähän turbulenssia tuolla niin kuin tämän entisen tai nykyisen firman kanssa ollut, että nyt on tietysti mahdollisuus niin kuin miettiä, että miten sitä haluaa tehdä elämällä. Ja mä sanoinkin, että tuo konkurssi on niin kuin hyvä asia, koska se on niin kuin mahdollisuus taas reflektoida ja miettiä, että ei ainakaan kannata samalla tavalla jatkaa tietenkin, eikä pystykään. Mutta en ihan tarkkaan vielä tiedä. Mutta burgerimiehet jatkuu. Toivotaan. Nehän asuu meissä sisällä tällä tavalla, että eihän sitä saa loppumaan. Että jos jostain syystä se ei jatkuisi, todennäköisesti jatkuu, mutta kyllä me jotain varmaan Aksunkaan keksitään sitten. Ei niin kuin burgerimiesten reissut ei lopu, se on varma. Että niitä kuvataan tai ei, niin niitä tehdään, se on niin kuin varma. Mahtavaa. Ja tämä on nyt eka vaan Italiaa ja katsotaan sitten, mitä tehdään jatkossa, mihin jengi haluaa lähteä. Oi, että kyllähän me saataisiin hienot matkat Japaniin ja sitten sinne Marokkoon ja joka paikkaan ollaan monessa mielestä soltu. Täytyy vähän testaa, että millainen tämä myös on, niin kuin, koska kyllä me ollaan sitä pohdittu osiikaista, miltä tämä tuntuu, kun me ennen tehty tällaista ollenkaan. Että jos sä haluat nyt lähteä tänne reissuun, niin varaa ne liput saman tien, koska voi olla, että jos tämä on niin kuin ihan saarasta puuhaa, niin sitten tehdään jotain muuta, mutta tietenkin niin kuin, on se niin kuin itsellekin siistiä, että pääsee näyttämään tällaisia paikkoja, missä on saanut tosi hienoja elämyksiä ja kokemuksia. Niin hienoa, että siellä on ihmisiä, jotka haluaa lähteä testailemaan kanssa. Ja onhan siinä myös sitten niin sinänsä intiimimpi se niin kuin hetki, että toki kyllä me somessakin vastaillaan niin kuin fanien juttuihin ja monella on kysyttävää, haluaa jutella ja niin kuin safkasta puhua, koska paljon on niin kuin samanhenkistä ihmistä myös siinä, mutta ehkä toivea sellainen, missä pääsee vielä vähän syvemmälle ja on helpompi kertoa niitä erilaisia storeja, kun ei tarvitse niin sanotusti someen laittaa. Niin. Kyllä. Behind the scenes materiaalia. Niin, kyllä. Hei, kiitos herrat tästä. Tunti saatiin pakettiin ja nyt ainakin Ossilla kello tikit. Se meni nopea. Mä lähden osteopaatille. Mä vedin takakyykkyä salilla, niin naksahti täältä oikea alaselkä juntturinen. Mä menen osteopaatille, joka alkaa 7 minuutin päästä 20 kilometrin päässä. Mutta sulla oli se rallikortti ja sitten sulla on golfireissu tulossa. Niin pakko mennä. Niin, se on tällaista. Tämä on selkäkuntoon. Sä käyt on 20 enää. En enää, vaikka itse tuntuu sieltä. Kiitos tästä. Mä lähden ainakin syömään. Mutta kiitoksia. Kiva. Thanks. Kiitos.